hyökkäristä halusivat semmoisen videon muodossa, semmoinen työhakuvideon. Niin kuin. Sanoin, että se voisi olla erilainen, johon minä sanon, onnistuu. Ja laitetaan tästä nyt heti se työhommavideo nyt liikkeelle. Minä osaan lakastaa, minä osaan vetää myös kyrvän pakastaa. Minä osaan lakastaa, titrititititin töitä, lalalalala, minä etsin töitä, titrititititin, ottakaa minut töihin, onko teillä töitä, titrititititititin. Nyt täytyy löytyä töitä. Mikä siinä perkele on, kun ei löydy? Mikä siinä perkele on, kun ei löydy töitä? Töitä. Nythän se, jos se Potturadion sovellus ollut tuolla, sitä päivitettää, uudistettää sitä sovellusta. Elikkä siihen tullaan sitten videokuvaakin samma, että tuota, ne pystyy mobiililaitteella videokuvan kaahtamaan ja näin. Ja iäni, niin, että siinä on kaikki tullut sitten siihen samma. Ja, tuota, ja Androidille vaan tullut se, että ei sitä muille laitteille ruveta, että Android-käyttäjiä on kuitenkin enemmistö. Niin. Ne, ketkä se on laanut, niin niillähän se toimii ihan normaalisti nyt, että kyllähän sitä edellistäkin yli 1000 kertaa laatti, että tuota, ootellaan nyt, kun se uusi tullut ja niin kuin aina ennenkin nyt, niin joka lähetyksen jälkeen aina kysyt, että tuleeko millä Potturadiolle pottu, niin Potturadilta tullut sen kuukauden välleen suunnilleen. 3 viikkoa suunnilleen, 4 viikkoa, niin sen välleen minä sitä pidän ja tuota, on toimivas osoittautunut tuo, että kerran kuussa vähän kaljottelu, niin silloin se toimii hyvin se homma, että tuota. Ja sillä minä pidän jatkossakin sitä, että minä alkuun illasta pidän ja sitten loppuillasta käyn kylillä, että tuota. Se on paljon parempi vaihtoehto niistä sitten alkuun illasta kuin vielä järjissä ja näin, että tuota. Sinne puoleen, jos täällä pitää niin koko yö, niin puolen yön jälkeen, niin se on tuota, sitä alakkaalla jo niin päässä, että ei siinä ennen mitään järkeä sitä nukahtaa. Ja sitä sammuu sitten aina tähän, että tuota. Että semmosilla systeemillä sitä mennään. Joo, sehän on aurinkoista keskiviikkoa. Täältä Iisalmesta. Lumet sullaa kyllä rytinellä pois nyt. Hyvä juttu. Niin saat liukasta on kyllä. Kyllä saatanan peilijielä joka paikka. Tekevät tuossa paskatokassa ja paskatokassa käy ja menee jumpalle sitten. Huomenna pitäis käydä tuossa. Huomenna pitää käydä työkkärissä. Tuossa rupaattelemassa, olisiko niillä mitään töitä tarjota. Minähän tuossa pistin kahteeni huonekaluliikkeeseen. Niillä on paikkoja aaki. Niitä olisi voinut lämpimiksi sen pakettiaatolla ajella ja kuljetella ihmisille sitä tavarata. Aatopiha ja lipaston nakko ikkunan läpi, mutta siinäpä on uusi lipasto teille. Hei hei. Onkohan se vielä se Kotka nykyvä Juhani Ahossa rehtorina? Kotka. Minähän seurustelin sen tytön kanssa silloin just. Itse kun oli Juhani Ahossa. Silloin se ei siellä ollut opettajana, mutta se oli jossain muualla. Se ei oikein tykännyt minusta kyllä se Kotka, että tuota, kun oli se tyttö minun luona yötä, niin se soitti se. Äiti se soitti minun äitille ja kysynyt, että nukkuvatko samassa sängyssä. Äiti oli valehdellut, että ei nukku eri sängyssä. Ja kyllähän tuo ties mitä. Minun äiti ties ainakin, että mitä sillä tapahtui.
Sille juistettiin kannikkaa saatana. Kahtokkeen nyt tässä, kato preekon videinkin, että mehän otettiin tätä paketista näköjään pois, niin... Kahtokkeen tätä, kun tämä on tässä. Näinkö tämä mukaan tässä on? Mitä vittua? Helvetti. No mitenkö se nyt tämä tällä mukaan? Tälläkö tämä tässä on? Eihän tämä nyt ole yhtään looginen tämä juttu. Ei vittu mikään paska saatana. Hörpättäpäs kahvit. Terve. Kahvia. Joo. Kahvileipää. En. Okei. Kysyin, vaikka tiesin, että otan. En kuitenkin. Eurosta sitten mä kyllä. En ota kahvileipää. Kiitos. Kiitos. Entä? Kahville annetaan arvosanaa 5/5. Tumma paahto, presidentti. 5/5. 5/4, 5/4, 5/4, 5/5, 5/10, 100/0/5/2, 200/4/5/2. Hän se tuli. Hyi vittu, minkä leijan piästit. Hyi nyt. Kylläpä piästit pahahiusen piedun kuulla. Kylläpä piästit paha hajuisin pieju. Piästit. Tuossa se on Black Mercen, kun se haettiin Lahdesta hajiseen. Brunohan on eläinsuojeluyhdistyksen kautta otettu. Se on hylätystä pentuesta. Hylätystä pentuesta pappa kävi pelastamassa Bruno. Siinä se on. Siellä se ottaa nokosia. On se pikkunen kaveri, kuule, Bruno. Blackmurtsahan on kesällä 2,5 vuotta etsinä, kuule. Se hirmu vanahan on vielä. Et oo kuule vanha vielä, että poikana oot vielä, niin. Tänään soittivat jostain tamperelaista lehdestä. Mikähän tamperelainen lehti se on, en minä ole varma, mutta ne haastattelun teki siihen ja ne sitten lähettää mulle sen lehen. Lehen sitten, kun se on valmis ja nää. En muista nyt mikä lehti se oli. Minä sinä lämpimikseen nyt jotain vastaani. Vastaali mitä ne kyseli ja tuota näin pois päin. Videoita tekemiä ja tuota... Näin. Nyt laittaa videoita tekemiä.